Setalla ja Kulttuuria kaikille -palvelulla on Suomi 100 sateenkaaren väreissä projekti. Ja nyt meillä on asiaan liittyen ihan omat muistelukortit. Kertoisitko niistä vähän lisää? Joo. 100-vuotiseen Suomen historiaan mahtuu ihan tosi paljon sateenkaarihistoriaa myös. Ja me haluttiin tehdä tämmöinen käytännön työkalu, jolla tätä historiaa voi tuoda esiin ihmisten muistojen kautta. Eli ollaan tehty tämmöiset kortit, iso pakka kortteja, erilaisia kuvia. Ja näitä pystyy käyttämään esimerkiksi tämmöisissä muistelukahviloissa, jossa ideana olisi se, että ihmiset valitsevat näitä kortteja ja sitten kertoo ihan vapaasti, että millaisia muistoja näistä tulee mieleen. Okei. Otetaanko täältä joku ja testataan, että miten nämä toimii? Kyllä. Mulla on pysähtynyt tähän kohtaan, missä mua puhuttelee tämmönen hahmo peilissä. Jotenkin tulee mieleen ehkä semmoinen teini-ikäinen minä ja mun kysymykset siitä, että onko mä näkyvä, onko mun seksuaalinen suuntautuminen näkyvää. Eli meiltä Setalta saa lainata näitä kortteja ja korttien mukana tulee aina myöskin ohjeet siihen, että miten näitä muistelutuokioita tai muistelukahviloita voi järjestää. Ja myöskin me Setalla tarjotaan ihan sitten semmoista käytännön kädestä pitäen tukea siihen, että mistä on hyvä aloittaa, kun lähdetään yhdessä muistelemaan.